Joo, mä oon saanut läjän Little Pet Shoppeja. Ja ennen kuin joku valittaa, että ei nuo ole Little Pet Shoppeja. Mä oon 29-vuotias. Silloin kun mä olin lapsi, Little Pet Shopet oli tämmösiä. Joo, eli läjä. Ja aloitan nyt vaikka näistä tarvikkeista. Sitten on tämmönen. Tää olisi italiaksi, oletan. Nyt näette jotain tosi sepää. Mulla on omat, mä säästin kaikki nää, kun mä saan lapsena. Mulla ei ole yhtään niistä näin tallella. Mulla piti olla pari tallella, mutta mä en onnistunut löytää niitä. Mulla oli lapsena kaikki nää. Nykyisin mulla on vaan toi. Tän mä aina halusin lapsena, mutta en koskaan löytänyt. Joo. Ja sitten. Sitten niin, itse Pet Shopeihin. Siellä on tämmönen hevonen. Mulla on näitä kaksi ennestään. Yksi lapsuudesta ja yksi kirpputorilta. Ja nyt mulla on sitten näitä kolme. Sitten siellä oli tämmönen. Mulla on tämmönenkin ennestään. Mun lapsuusajoilta. Siellä oli tämmönen koira. Ja tää mulla oli tämmönen lapsena. Ja mulla pitäisi olla tää vieläkin, mutta mä en onnistu löytämään sitä. Nää kuuluu sillä. Mulla oli tää talli ja nämä, muistaakseni. Niin nyt mulla on tästä taas. Tää on tämmönen, että sä vedät häntää, niin hiukset pienenä ja vedät hiuksia, niin häntä pienenä. Joo, oli tommonen. Ja sit vielä tämmönen kissa. Niin mulla oli tämmönen lapsena. Ja tää kuuluu sille. Mä en muista kuuluuks näistä. Mahdollisesti tää. Mä en varmaksi ole sanonut. Itse asiassa. Tossa hänen näkyykin, eli ruokakuppi. Tää pokaali. Mitäs tota? Tää. Ja sit. Kuitenkin tämmönen. Mut joo, ja tosiaan mä en halua kuulla yhtään mitään valitusta. Että no ei ole Little Pet Shopeja. Vali. Maailma muuttuu. Lapsen, kun mä olin itse, niin ne Little Pet Shopit oli tämmösiä.
Njam, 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 njam.